kiertää. Jengi koittaa saada ihmiset tyrimään. Täällä on liian ahdasta hengittää. Pitäis joku päivä vaihtaa maisemaa ennen kuin tää koko paikka alkaa paskalta haisemaan. Halusin jununa tehdä jotta musiikkiin liittyviä unelmia, se on minä vasta maailmaa. Mutta mitäs teet kun sulla on vaan puhelin ja paperi? Tuntematon soitti 8 vuotta myöhemmin, että hei kaveri, tuu meille pidetään pieni palaveri. Se esitti eri musiikin tekovälineitä, no enhän mä niistä mitään tajunnut, olin aivan Taneli. Tokasin vaan että hei nyt biitti päälle ja luurit korva ja että kyllä mä tän vielä solvaan. Hitto se kuulosti upealta omaan korvaan, niinku se on minä vasta maailma. Oli tilaisuus ja siihen tartuin, koitin tehdä jotain muut mikä oli mullekin uut. Tien että sä täys heitteri tänne tuut, metsi ei mindaa. Vedän täysi on aamusta iltaa, unelmien eteen grindaamas. Ja tulevaisuuden polu tulevia esteitä raivaamas. Välillä näistä ei tuu mitään ja ota se pahalla, mut näinhän se menee, ei tässä maailmassa saa hyvää ilman pahaa. Pakko tehdä liiketteen alemaas enää jää, mulla on päätänä visioit ja asioit, niitä mä taas se taisin hieman jo heittää. Mikä siinä on kun sanoja tulee vaan sanojen perään. Aina kun mä herään, mä virtaan ruustaamisen kerää, aina toisessa perään. Ei mulla oo oma studio, miss voisit tehdä näit. Frendit sano mulle mihin sä tässä musiikin tekemisessä jäit. Näit juttu on niin helppo viskoo, ilman että tarvii vetää vahvempaa samalla kiskoo. Mietin vaan, vähän aikaa sitten on ihan paskaa, ei oo äänityslaitteet, että homma voisi alkaa.